Valtio satsaa huippu-urheiluun vuosittain 40 miljoonaa euroa. Mitä tällä rahalla saadaan? Meillä veronmaksajina ja toisaalta tätä urheilua seuraavilla niin on tietysti ihan oikeus olettaa, että myöskin tämä järjestelmä toimii kaikilta osin niin ammattimaisesti kuin ne itse urheilijat. Opetusministeriö on antanut olympiakomitealle 9 miljoonaa vuodessa. Tavoitteita rahan käytölle ei ole asetettu. Kyllä ja ei. Kyllä tässä on varmasti peilin katsomisen paikka meillekin. Huippu-urheilun muutostyö Suomessa on ollut käynnissä 10 vuotta. Keskeinen hokema on urheilija keskiössä. Miten sulla niinku riittää rahat kunnolliseen ruokaan? No, ei mitenkään. En mä pysty syödä niinku sellaista, mitä mun pitää. Ei mulla varaa siihen. Ei urheilija mitenkään keskiössä. Ei millään. Tähän kaikkeen höttöön, mitä puhutaan, niin nämä perusasiat niinku unohdetaan. Ja niihin ei kerta kaikkiaan pistetä panostusta. Olympiakomitean iskusana on Pohjoismaiden menestyvin urheilukansa vuonna 2020. Niin se ei ole tavoite, vaan se on visio. Ja sitä voi kysyä reilusti, että onko se järkevää. Et kumpa se toteutuisi, niin silloin varmaan se on ihan oikea tavoite urheilijakeskiössä. Olympiakomitean huippu-urheiluyksiköllä on rahaa, mutta huippu-urheilu on kriisissä. Kahden tuoreen selvityksen mukaan se ei ole urheilijoiden, vaan urheilupomojen vika. Me ei ihan suoraan tiedetä, että miten meidän pitäisi olla ja miten tämä pitäisi niin kuin rakentaa tämä juttu. Meillä se niin kuin meidän oma juttu ei ole ihan löytynyt vielä. On maanantai-aamu tammikuussa. Olympiakomitean edustajat on kutsuttu opetusministeriön tavoitekeskusteluun. Ensimmäistä kertaa 4 vuoteen. Ministeriö maksaa 85% olympiakomitean menoista. 2 kuukautta sitten MOT kertoi olympiakomitean kurin palautuksesta. Tässä on käynyt niin, että me olemme lisänneet huippu-urheilun tukea, julkista tukea olympiakomitealle ja muille tahoille, jotka huippu-urheilun kanssa työtä tekevät aika merkittävästi 2000-luvulla. Että voidaan arvioida, että tämä tämmöinen huippu-urheilun ylärakenteisiin ja sitä tukeviin instituutioihin annetun valtion tuen määrä on lisääntynyt vuositasolla noin 10 miljoonalla eurolla verrattuna vuoteen 2005, jos me katsotaan tämän vuoden tilannetta. Ja kyllä me valtiovallan puolella ajatellaan tällä hetkellä niin, että kun samaan aikaan huippu-urheilumenestys on huonontunut, niin kyllä tässä on nyt vakavan keskustelun paikka. Että jos me lisäämme resursseja ja menestys heikkenee, niin ei tämä tyydytä. Huippu-urheilua on uudistettu kabineteissa viimeiset 10 vuotta. Risto Niemisen työryhmän ehdotuksesta käynnistettiin huippu-urheilun muutosprosessi 2010. Perustettiin huippu-urheilun muutosryhmä. Se keksi vuonna 2012, että urheilija on keskiössä, osaamista kehitetään ja yhteistyötä vahvistetaan. Olympiakomitean huippu-urheiluyksikkö perustettiin vuonna 2013 Mika Kojonkosken johdolla. Sen tavoitteet ovat menestys, osaaminen ja arvostus. Opetusministeriö on maksanut miljoonia näistä lauseista ja sanoista. Tuoreen ulkoisen arvion mukaan urheilupomot eivät vieläkään tiedä, mitä nämä sanat tarkoittavat. Palloliiton entinen pääsihteeri Kimmo J. Lipponen on valtion liikuntaneuvoston pyynnöstä selvittänyt huippu-urheilun johtamisen tilaa. Ne valtionhallinnon toimenpiteet yhtäältä ja toisaalta sitten autonomisen järjestön eli olympiakomitea siellä kaikkien ylimpänä yhdessä lajiliittojen kanssa sitä järjestötoimintaa tekevänä, niin se kokonaisuuden johtaminen ei ole sillä tasolla, kun se pitäisi nykymaailmassa olla. Yhteisiä tavoitteita ei ole käytännössä kyetty sopimaan sillä tasolla, kun tulisi sopia ja
toive on tietysti se, että osin noiden johtopäätösten pohjalta, mutta myöskin heidän oman kriittisen itsearvioinninkin pohjalta, niin sillä asialla ruvettaisiin hyvin pian tekemään jotakin. Kilpa- ja huippu-urheilun tutkimuskeskus KIHU on tehnyt sisäisen arvion huippu-urheiluyksiköstä. KIHU johtaa Olympiakomitean osaamisohjelmaa. Tämä on tehty sisäisenä arviointina ja mä kannan tuosta tekstistä täysin vastuun. Valtion liikuntabudjetti on noin 150 miljoonaa euroa vuodessa. Huippu-urheilun talousarvion rivissä on tälle vuodelle budjetoitu 13,6 miljoonaa euroa. Paljonko me todellisuudessa satsataan huippu-urheiluun? Joo, se on valtion rahaa. Hyvä kysymys. Me ollaan laskettu siihen erilaisia vaihtoehtoja, joista me laajimmassa päädyttiin 39 miljoonaan. Siinä on sitten jo mukana semmoisia osuuksia, joita niin kuin valtio ei itse aseta sille koromerkintää, että se kuuluu huippu-urheiluun. Siinä on lähinnä iso osuus urheiluopistoille menevää rahaa, joka maksetaan tämmöisen valtion vapaan sivistystyön rahoituksena, jota he itse sitten käyttävät huippu-urheiluun. Et mä niin kuin itse käyttäisin tällä hetkellä ehkä semmoista lukua noin 25 miljoonaa on se, mikä menee huippu-urheiluun. Valtion budjetissa 2005 suoraan 12 miljoonaa euroa. Kahdesta arviosta käy kuitenkin ilmi, että todellisuudessa käytimme noin 40 miljoonaa huippu-urheiluun. Lajiliitot käyttävät virallisesti neljäsosan valtionavustaan huippu-urheiluun. Liikunnan koulutuskeskusten osuus huippu-urheilukakusta on yli 8 miljoonaa. Toisen asteen urheiluoppilaitosten osuus on 4 miljoonaa. Suomen urheilun eettisen keskuksen SUEKin osuus on 3 miljoonaa. SUEK on uusi opetusministeriön täysin rahoittama yhdistys. Sen ensimmäisenä pääsihteerinä aloitti viime kesänä Harri Syväsalmi. No sanotaan niin, että siinä budjettikirjastahan näkyy se, mikä on suoraan huippu-urheiluun johdettu, mutta onhan tietenkin niin, että osa urheiluopistojen toiminnasta huippu-urheiluun perustuvaa, osa lajiliittojen avustuksesta tulee huippu-urheiluun, osa liikuntapaikkarakentamisesta tulee huippu-urheiluun. Syväsalmi tuli tehtävään opetusministeriön liikuntaosaston johtajan paikalta. Siinä paikassa hän on ollut keskeisesti vastuussa rahan jakamisesta huippu-urheilulle. Ulkoinen arviointi kritisoi vahvasti opetusministeriön epäselvää tapaa jakaa rahaa huippu-urheilulle. Kyllä täällä kuvitelmaloissa on oikeinkin tiedoihin. Musta siinä tämä piilottelu on koskaan ollut. Että kyllä se siellä pyörii 340 miljoonaa, jos lasketaan kaikki eri lähteistä tulevat rahat. Onko sitä vaikea myydä poliitikoille, että me satsattaisiin huippu-urheiluun? No se riippuu tietysti poliitikoista, se riippuu ajankohdastakin. Että kyllähän tuommoisen populismi on aika helppo esimerkiksi mennä, mutta et siinä on vähän varmaan samas kysymys kuin oli tässä Olympiakomitean ja Valon yhdistymisessä, että osa pelkää, että huippu-urheilu nappaa tämä liikunnan ja osa sitten taas ei pelkää. Urheilulehti on rankannut Suomen urheiluvaikuttajat top 100. Syväsalmi on siellä 36. Hänen entinen alaisensa, opetusministeriön ylitarkastaja Hannu Tolonen, on siellä 5, urheilun valtion apujen esittelijänä. Onko niin, että huippu-urheilun rahoitus ei ole poliittisesti kauhean hyväksyttävä? Pitää paikkansa. Se on erittäin tarkasti seurattu ja siihen on niin kuin, nyt voisi sanoa tämän koko 2000-luvun niin erityistä huomiota kaikkien ministerien toimesta kiinnitetty, että se ei merkittävästi pääse nousemaan tässä suhteessa. Joulukuussa Tolosen esimies, ylijohtaja Esko Ranto, joka on Urheilulehden vaikuttajarankingissä siellä 8, sanoi kuitenkin näin. Tällainen huippu-urheilun ylärakenteisiin ja sitä tukeviin instituutioihin annetun valtion tuen määrä on lisääntynyt vuositasolla noin 10 miljoonalla eurolla verrattuna vuoteen 2005. Ulkoisen arvion mukaan sekä ministeriössä että Olympiakomiteassa systematiikka, analytiikka ja kehittymisen seuranta näyttää puuttuvan täysin. Kirkas, selkeä tavoitteen asetanta välitavoitteineen ja niiden kommunikointi näiden avaintoimijoiden välillä ja niiden myöskin ulostuominen läpinäkyvästi, niin se on tosi iso
ja tärkeä osa. Ja se vaatii tietysti tuekseen sen tietopohjan, mitä se tavoitteen asetanta vaatii ja niiden seuranta vaatii. Se vaatii indikaattoreita ja se vaatii tietysti tutkimusyhteisön ja näiden avaintoimijoiden tiivistä yhteistyötä, mutta se on ihan, jos me halutaan ammattimaistaa myöskin tätä järjestöjohtamista, niin se on ihan välttämätön, koska sitten taas, jos me edellytetään urheilijoilta maailmanluokan menestystä, niin kyllä meillä on sitten taas meillä veronmaksajina ja toisaalta tätä urheilua seuraavilla, niin on tietysti ihan oikeus olettaa, että myöskin tämä järjestelmä toimii kaikilta osin niin ammattimaisesti kuin ne itse urheilijat. Urheilija keskiössä. Mistä me tiedetään, että se toteutuu? No se on hyvä kysymys. Sen takia niin tämä niin kuin tavoitteen asetanta ja mittarointi niin byrokraattiselta kuin se voi jollekin kuulostaa, niin on äärimmäisen tärkeää tietysti se, että me tiedetään, ketä urheilijoita se järjestelmä haluaa auttaa, millä keinoin. Ja niitä myöskin sitten seurantajärjestelmät on sellaiset, että pystytään sekä ministeriölle rahoittajana, että muille rahoittajille, että sidosryhmille, että näille urheilijoille itselleen osoittamaan se, että näin tämä meidän systeemi toimii. Benedek Pentti Ola on ensimmäinen suomalainen, joka on edustanut Suomea olympialaisten pöytätenniksessä. Hän on noussut sijalle 56 maailman rankingissa. Vuoden tavoite olisi ehkä 3-5 joukkoa. Silloin niin koko ajan se kehitys on menossa pikkuhiljaa ylöspäin. Ja sitten toki on aikana olla maailmanlista 20 sisällä ja silloin voidaan hakea mitalia tosissaan. Huippu-urheiluyksikkö jakaa saamastaan 8 miljoonasta eurosta runsaat 5 miljoonaa euroa eteenpäin eri lajeille. Huippu-urheiluyksikön tuki pöytätennikselle. Pentti Ola harjoittelee ja pelaa Unkarissa päästäkseen maailman huipulle. Kun hän pääsi Rioon, hän sai 5000 euroa olympiakomitealta. Siis yhteensä 7500 euroa koko uran aikana. Pöytätennisliitto on maksanut turnauskulut viime vuosina. Unkarissa hän pelaa sarjaa, josta saa pienen palkan. Itellä menee kaikki, mitä me saa palkkaa. Se menee ihan suoraan mun elämiseen. Meidän laskut saa maksettua. Sillä ei ole paljon paskaakaan. Miten sulla niinku riittää rahat kunnolliseen ruokaan? No, ei mitenkään. En mä pysty syödä niinku sellaista, mitä mun pitää. Ei mulla ole varaa siihen. Vitamiineihin, mitä juo niinku treenien aikana, treenien jälkeen muuta vastaan. Ja kyllä ne maksaa melkein 200 euroa, mitä mulla ei ole periaatteessa. Yhteensä on mennyt isältä ja äidillä 30-40 000 euroa. Pentti Ola ei ole saanut opetusministeriöltä valtion urheilija-apurahaa. Millä mielellä sitten katot tätä? Se osoittaa sen, että meidän toiminta ja meidän toimintakulttuuri on sirpaleinen. Hyvin pitkälle hän on niin kuin itse kyennyt sen oman polkunsa rakentamaan. Niin ne osoittaa sitä sisukkuutta, jota yksilöllä on järjestelmästä riippumatta. Järjestelmä pääsee kiinni vasta siinä vaiheessa, kun sä olet jo Euroopassa tai maailman rankingissa sijoilla 60, joka on jo kova saavutus. Mutta tässä menestys on tullut olympiakomitean huippu-urheiluyksiköstä. Huolimatta. Huippu-urheiluyksikkö on päässyt myöhäisessä vaiheessa kiinni siihen. Tolonen toimii valtion urheilija-apurahojen esittelijänä. Hän on seurannut Olahin uraa juniorilla. Silti Ola ei ole saanut edes pienintä 5000 euron apurahaa. Tietty niin kuin läpinäkyvä tavoitteen asetanta, ja nyt en puhu mitaleista olympiakisoissa, vaan tavoitteen asetanta siihen, että mitä sen urheilijan matkalla kohti sitä mahdollista menestystä, niin millaisia tukitoimia sille tehdään, miten varmistetaan, että terveitä harjoituspäiviä on mahdollisimman paljon, miten valitaan ne tavoitteiset urheilijat, kelle tukea kohdennetaan, montako niitä on, paljonko sitä rahallista tukea annetaan, miten kommunikaatio faktisesti toimii lajiliiton ja
näiden keskitettyjen järjestelmän osasten, kuten huippu-urheiluyksikön välillä, miten se päätöksenteko toimii. Huippu-urheiluyksikön johtaja Mika Kojonkoski on lähdössä viikoksi Koreaan. Talviolympialaiset ovat vuoden kuluttua. Niiden merkitys on se, että mä osaan sitten ohjata Suomen joukkoa, että miten me tullaan majoittumaan, miten me tullaan matkustamaan, minkälaiset on akkreditointivelvollisuudet, ketä me saadaan missä vaiheessa akkreditoida, minkälainen on joukkueen koko suhteutettuna urheilumäärään ja niin edelleen. Kojonkoski kommentoi pöytätenniksen vuosina 2013, 14 ja 15 saamaan 0 euroa. No se kertoo, hän on kuitenkin noussut aika nopeasti, että Suomessa on menestynyt hyvin, mutta kansainvälinen nousu on ollut vasta niin kuin Rio ja miinus puolitoista vuotta. Ja nyt on tällä hetkellä siellä noin 60 maailmassa. Erottui positiivisesti joukkueessa ja on hyvä sijoitus omassa lajissaan, mutta kuitenkin kovin kaukana vielä maailman huipusta. Että monessa muussa lajissa me ei pystytä tukemaan ollenkaan sellaisia urheilijoita, jotka on omassa lajissaan maailmanrankingissa sijalla 60. Saadaanko näillä pienillä summilla huippu-urheilu? Se tuki, joka huippu-urheiluyksikön läpi menee, on yksi osa urheilijan tuesta ja lajien tuesta. Se on huippu-urheilun tehostamistuki. Se jakaantuu tällä hetkellä 45 lajille. Sen kokonaissumma on noin 6 miljoonaa euroa. Se on jakautunut perinteisesti vähän laajemmallakin osalle. Nyt mukana on 45 lajia. Kun tuo 6 miljoonaa jaetaan 45 lajille, niin siitä ei hirveästi jää per laji. Painonnosto on saanut huippu-urheiluyksiköltä 10 000 euroa vuodessa. Meillä on muutaman vuoden saatu useamman nostajan kanssa. Onko meitä 4-5 ollut jakamassa olympiakomitea tai 10 tonnia? Että se jaetaan 4 pekkaa vuodessa. Sen verran. 2,5 tonnia olympiakomiteasta per vuosi. Joo. Se on nyt ehkä 3-4 vuotta tullut sen verran. Liitolta sit saa stipendien kautta, jos menestyy arvokisoissa. Tai... Mutta ensin pitää tulla menestystä, joo, niinkö? Joo. Minkä verran sulle on tullut sieltä? No, ei sitäkään puhuta kovin isommista summista todellakaan. Että... Et pysty elättämään itseäsi? Ei. Ilman vanhempia ja muita sukulaisia olisi ihan mahdotonta tehdä tätä näin hyvin. Koitan tehdä kaikki niin, että olisi ylpeitä ja taisi se arvostaa, että panostaa näin paljon mun uraan. Naispainon nostajat saivat viime kesänä yhden paikan Rion olympialaisiin. Etukäteen puhuttu, että rankingin mukaan mennään ja mä olin paras siellä. Luottavaisin mieliin jatkoisi treenaamista. Elin uskossa, että toivossa, että vaikka jäätään oikeudenmukaisesti. Huippu-urheiluyksikön lajivastaava esitti Meri Ilmarista. Lajiliitto esitti toista urheilijaa. Ilmarinen ei päässyt Rion kisoihin. Aina! Kun se päätös tuli, miten sä sait kuulla siitä? Sähköpostilla. Ihan muutama minuutti ennen sitä, kun telkkarissa oli se valintatilaisuus. No mitä sä ajattelit silloin? No kaveri oli siinä paikalla, niin sanoi, että mä näytin siltä, kun olisin haamun nähnyt, kun luin sen sähköpostin. Että kyllähän siinä semmoinen pieni romahdus tuli sitten. Kun Riossa kilpailtiin, Ilmarinen treenasi Lohjalla. Treeneissä tein ennätyksen saman päivän. Tai sivusin ennätyksen saman päivän, kun mulla olisi ollut kisapäivä. Sellaisena varjokisa pidettiin täällä. Mihin huippu-urheiluyksikköä sitten tarvitaan, jos lajiliitot kuitenkin päättävät olympiavalinnoista? Tämä ei ole ihan helppoa. 20 vuotta niin kuin lajiliitot on vastanneet aika itsenäisesti omista toiminnoista ja semmoisia lajiliiton välisiä siltoja ei ole hirveästi ollut niin kuin osaamisen vaihtamisen tai jollain lailla resurssien yhdistämisen näkökulmasta. Nyt on 4 vuotta toimittu huippu-urheiluyksikön johdolla, jonka tehtävä on johtaja koordinoida tätä. Me katsotaan, että meidän työvälineet johtaja koordinoida on pikkusen vajaat.
meillä se käytännössä menee sillä tavalla, että valtio jakaa jokaiselle niin kuin organisaatiolle oman potin. Ja se tekee myös sille valtiolle sen hankalaksi sen roolin, että se valtio, niin kuin, jos se periaatteessa on edellytysten luoja ja tämmöinen strateginen, niin väistämättä se osallistuu siihen tavallaan operatiivisen tason toimintaan, kun se jakaa niitä yksittäisiä rahoja jokaiselle taholle. Se ottaa aina kantaa, että mitä tämä yksikkö tulee tekemään. Ja se huippu-urheiluyksikkö joutuu neuvottelemaan tavallaan jokaisen tahon kanssa erikseen. Ja niillä tahoilla on jo valmiiksi jonkunnäköinen potti, jonka he on niin kuin oman perinteensä mukaan käyttänyt jotenkin. Painonnostoliitto sai viime vuonna 200 000 euron toiminta-avustuksen opetusministeriöltä. Huippu-urheiluyksikkö antoi 10 000 painonnostolle. Ei huippu-urheiluyksiköstä silloin tarvitse välittää. Et siinä on aina se mahdollisuus, että jos et tyytyväinen siihen huippu-urheiluyksikön toimintaan, niin menee neuvottelemaan ministeriöön. Kerran sieltä se rahoitus tulee sitten niin kuin viime kädessä. Kimmo J. Lipposen tekemän selvityksen perusteella me tiedämme nyt, että Olympiakomitean huippu-urheiluyksikölle ei ole asetettu tavoitteita. Ei ole ollut tavoite keskustella vuoden 13 jälkeen, niin ei. Pitääkö se paikkaansa? Kyllä ja ei. Siis me tapasimme, no ensinnäkin tietysti täytyy muistaa, että tässä oli myöskin järjestöpuolelle isoja muutoksia. Tämä HUMU, tai siis huippu-urheiluyksikkö syntyi, me oltiin vaikutettu siihen paljon. Ja kun se päätös 2012 alkaen oli tehty ja ne alkoi toimia, niin siinä tavallaan oli sitouduttu sen olympiaditoimintaa. Ja kyllä siinä huippu-urheilun muutoksen päätöksessä oli jo tavoitteita ja oli monia asioita, jotka oli asetettu selkeästi tavoitteeksi. Tarkoittaako tämä sitä, että Olympiakomitealle on annettu 9 000 000 vuodessa kysymättä, että mitä he tekevät sillä tavalla? Kyllä me olemme sitä kysyneet ja kyllä me olemme sitä saaneet myöskin sen vastauksen. Ja kyllä me ollaan siitä keskusteltu, että miten se pitäisi kohdentaa ja näkemys siitä, että siitä on edelleen noin se 6,5–7 000 000 jaettu. Edelleen se on velvoitettu heitä tekemään myös, että se jaetaan nimenomaan sitten huippu-urheilun kehittämiseen lajikohtaisesti. Olympiakomitean uudelta hallitukselta odotetaan nyt jotain konkreettista Risto Niemisen puheenjohtajakauden jälkeen. Kun osaamme aidosti yhdessä nauttia menestyksestä kilpaurheilussa lajista riippumatta ja liikkumisen lisäämisessä kaikilla sektoreilla, olemme vasta ansainneet urheilukansan arvon. Urheilumanageri Jukka Härkönen on toiminut monen kansainvälisen olympiamitalistin managerina. Risto Nieminen, Mika Kojonkoski, molemmat lahjakkaita puhujia, mutta leikillisesti olen muutaman valmentajan kanssa tässä keskustelua, niin me tarvittaisiin tämmöinen, olisi tarvittu tämmöinen sanakirja Nieminen Kojonkoski Suomi. Sanakirja, että he kertoo paljon, mutta he eivät sano mitään. Ja tässä on se ongelma, että kun me puhutaan näistä tällaisista pitkistä, upeista tavoitteista, tämä on aika konkreettinen tavoite, hienoa näin, että Suomi on Pohjoismaiden paras 2020, mutta se ei tule millään tavalla realisoitumaan. Tätä sävyttää eräänlainen bullshit-bingo, PowerPoint-esitysten väsääminen ja iskusanojen viljely. Mutta nyt se konkretia niin kun on jäänyt vähemmälle, että tässä on mennyt monta vuotta nyt suuriin puheisiin. Mistä tämä mun mielikuva johtuu? Silloin kun se on niin kansalaisen mielikuva, niin se ei voi olla väärä. Ja silloin me on varmasti viestinnässä jollain tavalla on niin epäonnistuttu. Että tietysti myöskin se, että suomalainen urheilun menestys on ollut erittäin suurta ja sitten meidän laskeva käyrä on jo ehkä 15-20 vuotta vanha. Ja sitten me ollaan oltu monessa mullistuksessa matkalla, eli urheilua on eri ryhmissä ja eri tavalla arvioitu ja ehkä niistä on tullut aina papereita, jotka ei ole ihan oikeasti sitten jalkautunut konkretiaan. Ehkä tällainen mielikuva meitä vaivaa. Niin, eihän näillä, tietysti näillä iskulauseilla ja muilla niin sitä totuutta ja sitä realismia, niin sitähän ei poisteta, mutta äärimmäisen kauan meni siihen, että näillä tällaisilla korulauseilla Risto Nieminen ja Olympiakomitean puheenjohtajana ja sitten huippu-urheilun johtajana Mika Kojonkoski pystyi aika hyvin tätä mediaa jallittamaan. Esimerkiksi urheilijakeskiössä, mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että tässä moninaisessa rakenteiden verkostossa
jokainen urheilutoimija kysyisi itseltään, että hei, että vaikuttaako minun tämän päivän työ oikeasti urheilijan edellytysten kasvuun. Se on ajattelu- ja toimintatapamalli, jota me on yritetty lanseerata. Suomalainen urheilu välillä on hyvin kaukana ja sen rakenteet on hyvin kaukana urheilusta. Ja me on haluttu nimenomaan, että hei, että tämä on kysymys, tämä on ajattelutapa, jolla ravistetaan ja katsotaan, että onko tällä vaikuttavuutta valmentajan, urheilijan arkeen. Halutaanko me maksaa visioista? Entistä vähemmän, entistä vähemmän. Kyllä se entistä enemmän tulee olemaan ja niin kuin on se tavoitekin ollut, että se kohdennettaisiin toimintaan. Löydettäisiin niitä keinoja, joilla nimenomaan se on sitten kysymys huippu-urheilusta tai kilpailutoiminnasta tai harrastetoiminnan lisäämisestä, niin mitkä ovat ne konkreettiset toimenpiteet, joilla lajiliitot kykenevät niitä omia jäseniään tai paremminkin millä tavoin niin kuin se kykenee hyödyttämään sitä koko yhteisöä, jossa samaa lajia harrastavat liikkuvat ja mahdollisesti liikkuvat enemmän. Faktapohjaisissa, systemaattisissa johtamisessa, niin siinä meidän urheilujärjestelmällä on kyllä tosi paljon tekemistä ja se ei mitään ydinfysiikkaa ole, että ei tarvitse kaikkia, ei tarvitse tehdä minkään isostandardien ja laatujärjestelmien mukaisesti. Me voidaan sanoa tämmöisiä hienoja korulauseita, että ollaan maailman liikkuvin kanssa ja niin edelleen. Se kuulostaa hyvältä, mutta huippu-urheilun kanssa siinä ei yhtään mitään tekemistä. Iskusana urheilija keskiössä, miltä se tuntuu? Ei millään. Jos niitä urheilijoiden toiveita kuunneltaisiin, ehkä tai ainakaan multa ei ole kysytty mitään vielä, niin mä en ainakaan ole missään keskiössä silleen vielä. Jos mä oon tämmöinen nouseva huippu, niin ei mä ollut missään keskiössä vielä. Ehkä TV-keskiössä ja muuta vastaavasti, mutta en mä ainakaan näiden tukimiesten piireissä ole missään keskiössä tai päättäjiä.